Maailman pelastaja puhelimessa. Selvä, tulen heti. Kaiken A ja O on paikalla. Arttu optimoija. Mee nyt pois! Tää on mun poka! Kaksi kehveliä havaittu. Ensimmäisen poistan yhtälöstä iskemällään 45 asteen kulmassa leukaan. 2000 newtonia riittänee. Tuo meikä kerkes tänne ensi. Jätkä on myöhässä. Valitsin pidemmän reitin, koska laskin tuulen ehtivän muuttua matkan varrella, joten päätin tulla tuulen alapuolelta. Nyt tuuli on täydellinen. Olen valmis iskuun. Ojennan käteni 35 asteen kulmassa. Nostan hänet ylös. 55 kiloa. Täydellistä. Hän on hieman pois tolalta. Lohdutan häntä lämpimällä syleilyllä. Oma ruumiin lämpöni 37,2 astetta. Optimaalista. Tässä oli tää pikkuneidin pikkupyörä. Rytmitajuni täydellinen. Viehätysvoimani optimaalinen. Moi. Mä oon supersankari. Sä oot muuten vaan super. Oli muuten aika paska iskureppa. Haluaisit sä yrittää uudestaan? No itse asiassa siis... Tuttu nainen. Mahdollisuus intiimin kontaktiin on havaittu. Nyt tanssitaan. Dramaattinen tauko. Baby.
tiiä, saatana. No, voin hieman soikoo. Nyt on pelastajalle tarvetta. Täällä kujalla on mies hädässä, kohta sattuu pahasti. Apua! Lopettakaa! Kuka helvetti sä oot? Missä optimoija on? Optimaalista. Optimoija on historiaa. Minä olen tulevaisuus. Vittu, sinä oot historia. Tämä oli kai teidän. Mä oon muuten Yrtsi. Maailman pelastaja.